moi, mä näytän täältä. Mä elän ihan vaan putkessa, kun mä oon tehnyt muuttoa ja sit mä oon luvatöissä. Ei niinku mitään muuta muuttovlogi tulossa sit kun mä saan muutettua. Mä oon nyt vähän lievästi sanoen rottautunut, joten tänään mä epärottaudun. Elikkä get ready with me. Tänään on Miisken synttärit, toivottakaa hyvää synttärin Miiskelle. Ja me mennään juhliin sitä, joten mä en ehkä ihan tän näköisenä viitti mennä sinne. Me mennään huukiin. Ne oikeesti luulee siellä, että mä oon tippunut niitten rasvakeittimeen. Ihan ekaksi mä menen suihkuun pesen mun hiukset. Mä olin just pyöräilemässä ja mulla on vähän ällöolo, joten mun on pakko päästä suihkuun. Palataan sitten. Mä näytän Loki vähän Kaljurotalta. Suihkusta on tultu samat vaatteet, mut freshimpi olo. Anyway, nyt mä laitan aurinkorasvaa, vaikka tuolla ei oo paistanut aurinkotyyliin 1,5 viikkoon. Jipii! Tää ei tosiaan oo mikään siis niinku näin meikkaat video, koska mä en ikinä katso mitään meikkitutoriaaleja. If it ain't broke, don't fix it. Tai silleen, että jos se toimii, niin se toimii. If it works, it works. Mä oon vähän sillasentel, kun mä meikkaa. Niin sillasentel mennään tänäänkin. Joo. Let's start meikki. Kannattaa siis aina kuvaa silleen, että sun valonlähde tulee silleen about sun selän takaa, koska se tulee hyvä lopputulos. Mä laitan ekana concealeria. Tämmöstä. Mä laitan vähän tohon alemmas, että mä en laita sitä ihan niinku tohon reunaan kiinni. Mun mielestä se näyttää ehkä vähän luonnollisemmalta silleen. Mä sanoin aluksi, että tää ei oo mikään meikkivinkit video ja sit mä annan tässä vaan vinkkejä. Sit mä vaan peitän kaiken punaisen, mitä mun ihossa on. Tai ainakin yritän kovasti. Noin. Tää on saleen mun eka video, minkä mä postaan niiden arkistojen jälkeen, koska mulla on siis suuret suunnitelmat. Mä laitan kans vähän mulle joukkoa, koska se on näköinen kans vähän kärsinien näköinen. Mulla on suuret suunnitelmat ja hulluja ideoita, mutta mulla ei ole resursseja toteuttaa niitä, joten kun mulla on niin hyviä ideoita, niin mä en suostu tekemään mitään Get Ready With Me, koska mun mielestä, ei se ole laiskaa, mutta mun mielestä se on laiskaa. Niin sit lopputulos on vaan se, että mä en postaa mitään videoita, niin se on tosi kiva. Seuraavaksi mä teen kulmat. Mulla on tämmönen W7 Stroke of Genius. Olen käyttänyt tätä lukiosta lähtien, vaikka niin ihan hirveästi kulmia laita. Mä en ihan hirveästi laita mitään väriä, et siis ihan tolleen tosi kevyesti, koska mun mielestä mulle ei sovi kauhean tummat kulmat. Tai sit mä en vaan osaa laittaa niitä oikein. Mut either way, mä teen nyt tälleen. Joo. Kulmat down. Tää palaa kuvioihin vielä myöhemmin. Älkää unohtako sitä. Kun mä laitan ripsariin, niin mä laitan näitä molempia. Tässä on siis W7 It's Really Brown Mascara, tommonen väri ripsari, ja sitten on Crystal Clear. Mä tykkään muotoilla mun ripset silleen eri muotoon. Jos mä laittaisin tähän suoraan ripsariin, niin näyttäisi vähän semmoiselta piikkimäiseltä. Niin mä tykkään muotoilla ripsaria niitä eri muotoon. Mutta jos mä muotoilisin tällä, niin sit yleensä sitä ripsaria menee ihan joka paikkaan. Se putsaaminen on ihan kamalaa. Mutta koska tää on läpinäkyvää ja tää on tosi nestemäistä, niin tää, jos tätä menee iholle, niin ei se näy missään. Joten tää on hyvä tapa. Mä laitan tätä eka ripsiä ihan reippaasti, että ne on tolleen kunnolla märät. Sitten kun ne on kokonaan märät, niin sit mä teen niille sen muodon. Eli mä käytän tätä kärkeä ja siirtelen niitä paikasta A paikkaan B. Sitten toinen puoli. Elikkä, jos tässä näkyy, joo. Elikkä nyt ne on vähän tolleen. Ne ei nyt näytä ihan kauhean hyvältä, mutta sit kun mä laitan ripsaria, niin väriripsaria siihen päälle, niin sit ne näyttää paremmalta. Trust the process. Mut joo. Mä nyt yritän oikeesti ottaa itteeni niskasta kiinni näiden videoiden suhteen, mutta kun tykkäisin tehdä vlogeja, mutta mun mielestä on ihan jotenkin, siis mä en tiedä mistä mulla on niinku tullut tämmönen ajatus, että vlogien tekeminen on laiskaa, koska eihän se oo. Jos yrität tehdä vlogin, niin ensinnäkin mä unohdan jatkuvasti kuvata, että mun pitää niinku muistuttaa itteeni ja sit pitää kuvaa noita niinku kuvituskuvia ja semmosia niinku B-roll ja kaikkea tollaista. Niin eihän se siis laiskaa oo. Mä tykkäisin kanssa tehdä aihevideoa, mutta musta tuntuu, että mulla ei ole aikaa, koska mä haluaisin niinku tehdä sitä taustatutkimusta sitä aihetta varten niin hirveästi, että sit siinä kestäisi jo superkauan tehdä. Varmaan teen joskus jonkun aihevideo. Stay tuned. Joo, ripset näyttää tuolta. On vähän muutosta edelliseen. Nyt mä annan niitten kuivuus sillä aikaa, kun mä teen jotain muuta. Tässä on mun poskipuna. Mä en siis oo tiputtanut tätä kertaakaan ikinä. Ja tää on ihan rikki. Tää on normaalista W7. Sain joululahjaksi.
Tää on siis irti tää kansi, tänne ei kuuluisi olla. Ja tää on siis... Noit palasia vaan tippuu tuolta. Mä en tiedä miksi, tai siis varmaan tää ei oo hirveen laadukasta. Mutta tää on siis oranssia, jos näkyy. Tää on tämmöstä niinku low-key oranssia. Ja tykkään ihan hirveästi. Niin mä laitan tätä. Hiukan. Mä haluaisin joskus testaa siis tota nestemäistä poskipunaa. Mua kiinnostaa, että millainen se on, koska mä oon ainoastaan käyttänyt tämmösiä puuterimaisia. Joo, mä tiedän tätä sanastoakin tosi hyvin, että senkin takia kannattaa kuunnella mun meikkivinkkejä. Tämmöstä Skin Fresh Foundation W7. Ostin vanhoja tansseja varten. Mä en muista ostaa mun väristä. No ehkä mä testaan. Kertokaa näyttääkö hyvältä. Mun niskanaksat just sikka kovaa. Jos mä oonkin sit niinku kuitenkin se, joka täyttää 52. Mitä mä sit keksin? Tätä. Tää on siis luomiväripaletti, mistä mä en käytä luomiväripaletti. Pitäisikö itse tänään? Ihan silleen tosi vähän. Ostin vanhan tansseja varten. Mä käytän tästä pelkästään noit 2 glitteriä. Tossa siis kirkkaan pinkki. I am complete. Mä swatchaan sen teille, koska mä oon beauty YouTuber. Se on tommonen aika niinku oikeesti Barbie-pinkki, mutta mulla on myös pinkit kynnet. Epätasaisesti lakatut, mutta onpahan kuitenkin. Mä laitan tätä hiukan. Mä oon nähnyt niinku enemmän ja enemmän, että puhutaan siitä, että on niinku väri vuoden aika, color season. Tai että niinku mikä sun vuoden aika on. Että mä olin joku cool winter tai joku vastaava. Niin vissiin pitäisi sen mukaan tehdä tai niinku meikata ja käyttää värejä kun meikkaa, mutta en osaa soveltaa. Kyllä mä sen testin tein joskus tyyliin 2 vuotta sitten vai vuosi sitten. Sen mä oon kyllä huomannut, mulla on tullut myös tosi paljon semmosia videoita, missä puhutaan niinku blondisokeudesta tai niinku blonde blindness. Oliko se vai hair color blindness? En mä muista. Mut silleen, että porukka värjää niinku blondiksi ja sit se ei sovikaan niin hyvin kuin tumma. Niin mulle sopii tosi paljon paremmin niinku tummat hiukset tai ruskeat hiukset. Ja nimenomaan kylmän ruskeat. Että semmonen lämpimän ruskeat. Mulla oli joskus lämpimän ruskeat kulmaa väriä. Ja se näytti tosi vaikealta mun ihoa vasten. Niin sen on kyllä huomannut, että blondi ei sovi. Tai se pitäisi olla varmaan joku kylmä blondi. Mut musta tuntuu, että muutenkin mun sopii paremmin tämmöset ruskeat hiukset. Ai niin, glitteriä. Mä laitan I am a powerhouse tohon ihan luomiin, kun nyt mä laitan tätä pinkkiä vaan tolleen niinku tohon ympärille. Mulla ei oo muuten mitään fittiä mietittynä, mulla ei oo junalippui, mulla ei oo mitään, et silleen mä tässä meikkaan ja valmistaudun ja silleen elämä hoitaa lopun. Mä laitan vähän I embrace myself, se on siis vähän tommoista niinku isompi rakeista glitteriä. Mä siis kyllä tykkään meikata, mutta mä en oo ihan hirveästi tehnyt semmosia kunnon 2016 type glam. Sen jälkeen kun oli vanhat, mä tein vanhoihin ehkä liian vahvat meikit, niin sen jälkeen en oo uskaltanut, koska mä pelkään, että niistä tulee taas liian vahvat. Koska mun vanhoin kuvissa mä näytin siis tältä. Käytän tätä kulmakynää taas ja teen tohon tommoset niinku, vähän niinku eyelinerin, mutta ei kuitenkaan. Mä muuten katon koko ajan tätä ruutua enkä linssiä, että mä oon tosi hyvä YouTubettaja. Mä teen siis yleensä silleen, että mä laitan silmän tolleen melkeinkin ja sit mä vaan vedän tosta tommosen viivan ja toivon, että se näyttää hyvältä. Ja sit mä vähän niinku piirrän siihen ympärille. Näin. Tämä silmä, toinen silmä. Tää on hauska kohta. Mä siis laitan tohon niinku ihan mun waterlineen. Niin otan sormella tätä pienempää glitteriä. Näin. Ja sitten vedän näin ja sit laitan tohon niin, että se kimmeltää, kattakaa. Siitä tulee oikein kunnon kimmeltävä. En meikannut ennen kuin vasta lukion kakkosella, että yläasteella en meikannut yhtään. Muuta kuin hyvin harvoin. Mut sekin oli tyyli silleen, että jotain ripsaria koulukuvauspäivänä. Et en meikannut yläasteella ja sitten lukion kakkosellakin, niin mä aloitin tosi pienesti. Mä en siis ollut ikin kauhean hyvä meikkaamaan niinku lukion, paljonko se abivuonna itse asiassa? Se oli varmaan abivuonna, kun mä aloitin. Niin en ollut kauhean hyvä meikkaamaan, ja jos musta on jotain kuvia siltä ajalta, niin ei varmaan näytäkään hyvältä, mutta virheistä oppii. Abivuoden aikana, abivuoden keväällä
Mä opin tykkää meikkaamisesta. Se oli mun mielestä tosi kivaa. Kyllä mä sitäkin ennen johonkin baariin ja tolleen meikkasin, mutta en mä niinku kouluun viittinyt ja en mä edes jaksanut. Siis mulla oli yhdessä kohtaa abivuonna semmonen koulujakso, että mä heräsin joka aamu 6, koska mun koulu alkoi 8 ja piti kerkeä bussiin, joka lähti 7. Joten en jaksanut meikkaa, mieluummin söin aamupalaa. Ripsari. Nyt tämä väriripsari. Elikkä nyt noi ripsat on kuivunut muotoonsa. Ne siis tuntuu ihan joltain männyneulasilta, että ne on oikeasti semmoset kovat ja karheet. Niin nyt mä laitan tätä. Elikkä sit mä vaan periaatteessa väritän mun ripset tällä. Joo, alkaa näyttää aika valmiilta. What shall say? Mulla on vielä huuliöljyä, mitä mä laitan. Se näyttää huulikillolta, mä tykkään käyttää sitä. Mutta nyt on make done. Ei, yksi puuttu. Musta olisi tulla ASMR-jutubettaja. Laitan tätä. Mä tiedän, että mielestäni on varmaan rikos ruiskuttaa suoraan noin paljon, mutta I don't know, viekää vankilaan. Nää on marinoitunut tarpeeksi. Mä näytän ihan siltä, että mä oon asunut suolla koko mun elämän, mutta nyt mä harjaan mun hiukset ja porukka sanoo, että älä harjaa märkännyt, mutta mä en oikeesti, siis mun on pakko harjaa, koska muuten ne on ihan sekaisin. Mä oon built different, mä harjaan tosi hellästi, niin mä saan harjaa, kun mun hiukset on märät. Te vaan harjaatte väärin, niin sen takia te ette saa. Nyt mä laitan lisää tätä. Tää on siis vaan hiuksiin jätettävää hoitoainetta. Semmoista, onko se Garnieri? Garnier Fructis joku leave-in hoitoaine ja vettä suihkepullossa. Toiminut ihan sika hyvin. Nyt mä laitan tätä noihin päihin vielä. Mulla tyyliin on laineikkaat hiukset, tai siis mä uskon, että ne on laineikkaat. Ne on joskus kiharat, jos mä yritän tosi kovaa. Mutta mä en siis jaksa tehdä niille mitään ja mulla ei ole mitään niinku laineikkaille tai kiharoille hiuksille tarkoitettuja hoitoaineita, niin sit mun hiukset ei ikinä näytä sitä. Ne on aina sellaiset niinku oudot välimuodot silleen laineikkaan ja kiharan ja suoran välillä. Meikki on done. Nyt mä lähden miettimään vaatteita ja sit mä odotan, että hiukset kuivuu, koska mulla ei ole hiusten kuivanta. Joten palataan asiaan myöhemmin. Tätä mä meinaan, kun mä sanon, että mun hiukset on sekavat. Täältä se on tommonen suora. Tästä se on tommonen laineikas. Ja tossa on yksi tommonen niinku täydellinen kihara. Mä vaan silleen esittelen mun tätä yhtä kiharaa, että joo, tässä on mun hiukset tänään. Tämmönen kiharaluukki tänään. Also tässä on mun fitti. Mä laitan tämmösen kollegipaidan, sit tuo alla on tommonen turtleneck. Sit mulla on vaan vaaleat farkut. Mut siis joo, että hiukset nyt on mitä on. Mulla on niin jotenkin epätasaisesti leikatut hiukset, niin tää on mun uusi lempihiustyyli, että mä laitan pinnillä noin niinku sivuhiukset ja sit mulla on vaan niinku otsahiukset ja sit nää pidemmät. Niin tää on niinku, tää on parempi. Välikin nää on nyt silleen suht koht kuivat, vähän ehkä kyseenalaisin keinoin. Mutta kuivat kuitenkin, että mä laitoin nyt vaan noihin niinku päihin vähän lisää hoitoainetta. Ja ne nyt näyttää hiukan siltä, että ne lähtis kihartua vähän paremmin, mutta en tiedä, lopputulos voi olla vielä kauheampi, mutta toivotaan näin.